Ohjelmasta tuttu Marja Tyrni. Ihanaa Suomen kanssa. Suut makiaksi. On ilo olla täällä Suomi TV:ssä nyt, kun ihan näin livenä. No kiva kuulla ja hyvä, että pääsit paikalle. Ja täällä on Lauri Ketonen vieressä, yksi Suomen parhaiten laulavia näyttelijöitä, joka kesällä ilahduttaa taas varsin iloisen teatterin, eli Vit-revyteatterin kestotähtenä Riihimäellä, vai kuinka? Kyllä, nimenomaan. Juhlarevy Riihimäelle heinäkuussa. Se on hieno paikka Riihimäki, mä kannatan sitä hyvin. Mutta te varmaan mietitte, mitä varten te olette täällä. Sitä mäkin olen ihmetellyt, ja musta on kammottavaa, että sä juonsit meidät laulavina näyttelijöinä. Lauri toki on laulanut, mutta mä en ole koskaan siis on laulanut, mutta en ole kuullutkaan tätä biisiä, mikä täällä pitäisi esittää. Mutta käsittääkseni sä oot kuitenkin kai käynyt jonkinlaisen näyttelijäkoulutuksen. On, mutta eihän se, että näyttelee, niin... Nyt sä voit näytellä laulavaa näyttelijää. Aivan, niin. Tota mä en ole tullut ajatelleeksi. Ota semmoinen hyvä rooli. Mutta avaa vähän vaikka vetskaria, niin kato sä näytät enemmän sä näyttelijää. Tää mun kalsaripaita paljastuu täältä. Kaveri ei pukeudu tähän. Mä en varautunut, että mä joutuisin tänään televisioon. No niin, se kuulostaa kivalta. Mutta nyt mä kerron teille, että hän ei varautunut ja hän tuli silti. Mutta nyt mä kerron teille, mikä teidän kahden tehtävä tässä on. Te laulatte duettona kappaleen ja meidän joukkueet täällä takana veikkaa jommankumman puolesta. Mä nyt mainostan, että Mä oon maksanut Lauri sitten jo 100 euroa molemmille joukkueille. Nyt. Joo, mä voin kertoa teille, että Lauri on oikeasti Suomen parhaimpia laulajia ihan vaan tiedoksi. Niin te veikkaatte jompaa kumpaa laulajaa ja laitatte siihen likoon pisteitä. Eli teillä on tällä hetkellä teidän maksimipistemäärä tiedossa, niin siitä te voitte käyttää 1 pisteen tai vaikka kaikki pisteet tai vaikka siltä väliltä kuinka paljon. Te laitatte pisteitä sen teidän veikkaamanne ihmisen eteen. Eli jos te veikkaatte vaikka Akua tai Lauria, te kirjoitte lappuun Aku tai Lauri ja sen pistemäärän, minkä te uhraatte tähän riskipeliin. Ja peli etenee sillä lailla, että kun he ovat laulaneet ja selviää kumpi heistä laulaa teknisesti paremmin, eli toisin sanoen oikein, niin se joukkue, joka on veikannut häntä, voittaa kaikki ne pisteet, joita on tälle henkilölle veikannut. Tai jos olette veikanneet väärin, niin te menetette juuri sen verran pisteitä, kun olette laittaneet likoon. Joten ei muuta kuin alkakaa neuvottelemaan hiljaa, kirjoittakaa lappuun nimi ja pistemäärät. Kuulostiko ohjeet selkeitä? Oli todella selkeä kuulosti. Mä voin pistää vielä muutaman satasen lisää nyt sitten. Että... Mä yritin selittää ne selkeästi, mutta kun tämähän on Suomi TV ja täällä on Riitta Väisänen, niin täällä on tyyli, että selitetään monimutkaisesti yksinkertainen asia. Mutta nyt veikkaatte jompaa kumpaa voittajaksi ja panostatte siihen pisteitä. Ja jos se voittaja voittaa, te saatte ne pisteet entisten päälle. Jos ei se voita, niin teidän pisteistä lähtee sen verran siis ennen kuin he kuulee meidän laulavan. Tää on helpotus, tää on suunnaton helpotus. No, mutta eihän kukaan nyt veikka raveissakaan jälkikäteen kuka voitti. Mitä järkeä siinä on, että se oli se musta hevonen, joka tuli ykköseksi. Annan sille tonnin. Joo. Niin, totta. Joo. Ei se mitään. Mulla on pitkät piuhat. Te laulatte Nylon Beatin kappaleen Sanoja. Onko tuttu biisi? Joo, en ole koskaan kuullutkaan, niin kuin sanoit tuossa. Mutta äsken sä kerroit juuri studiossa tuolla takahuoneessa iPhoneissa opetelleessa sitä. No. Etkä sä tullut televisioon asti vielä valehtelemaan. Nyt mä jäin kiinni. Niin. No mä kerran kuulun. Ei muuta kuin laitetaan vaan suut makiaksi. Mutta nyt sitten täällä katsotaan veikkauksia. Onko siellä tullut? Hyvä, kiitos, ette kerro. Jännittää. Ette kerro. Koska ne paljastetaan? No, ei teille vasta laulun jälkeen sitten. Ja sitten äkkiä. Täällä on veikattu. Hyvä. Mulla on veikkaukset molemmilta joukkueilta, joten... Tää ei oo sun show kuitenkaan. Mä menin laulamaan. Tää ei ole vielä hänen show, mutta luulen, että seuraava kausi on hänen. Voi olla, mä oon paljon halvempi kuin Janne. Ja hän asuu myös Riihimäellä ja näyttää kuvassa hoikemmalta. Mutta hei, nyt mulla on täällä tulokset tiedossa, paljon teidän eteen on veikattu. Ei muuta kuin olkaa hyvät, kappale on Nylon Beatin Sanoja. Ei tää vielä alkanut. Halusin sua, vaikka kerroit sen niin, sä näpäytit kännynkin. Heväilit mua ja mä fiiliksen vein, kun juorusin siskollein. Aina kaiken niin kirkkaana näen, mua väärin vain ymmärretään. Sanoja väin päin, latasin yllättäin. Taisin sua saatuttaa, enkä takaisin saa. Mä puhuin ja yksin jäin.